Me luvattiin teille uusi studio, mutta täällä edelleen näyttää vähän kököltä, mutta eiköhän muuteta tämä tilanne. No niin, nyt alkaa olla kunnollista. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Aika vahva toi napsu oli tuossa alkuun, että studio vaihtui ja jätkillä vaihtui vaatteetkin. Se olisi ollut vähän kiusallista, jos olisi vaatteet lähtenyt pois, että onneksi vaatteet pysy päällä sentään, niin voidaan jatkaa ihan normaalin tapaan. Mutta ilmeisesti tänään käydään enemmän sitten katsojakysymyksiä ja kommentteja läpi, ollaan jaksoa rakennettu sen pohjalta. Joo, näin ollaan tehty, mutta lähdetään tuttuun tapaan liikenteeseen graafeilta. Ja niin kuin aina ennenkin, SP500 päivägraafit, ja kyllä tämä SP500 näyttäisi odottavan nyt jonkinnäköistä liikettä tässä, että ollaan konsolidoitu taas viikko eteenpäin, eikä olla liikuttu juurikaan mihinkään, että ollaan edestakas kyllä huideltu, mutta ei semmoista selkeää liikettä ylös tai alas. Kyllä vaan, eli tosiaankin saatiin tuosta vahvan liikkeen jälkeen pikkasen korjausliikettä alaspäin, sen jälkeen perjantaina vahva työllisyysraportti, palataan siihen myöhemmin, sitten taas eilen otettiin vähän takapakkia, tämä on tässä nousevalla 20 liukuvalla tällä hetkellä, eli niin teknisesti vielä niin kuin superhyvän näköinen, mutta en nyt edelleenkään yllättyisi siitä, että tässä lokakuun aikana, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin voidaan nähdä vielä isompaakin liikettä. Tuossa on monta eri tekijää, geopolitiikka, jenkkivaalit, jotka voi vielä niin kuin aiheuttaa heiluntaa tänne. Mutta periaatteessa kuitenkin se loppuvuoden suunta olisi ennemmin ylöspäin kuin alaspäin. Ja jos tosiaankin katsotaan vielä vaihteeksi vähän niin kuin pidempiä graafeja, näähän näyttää superhyvältä. Eli käytännössä jos katsoo viikkograafia, niin vuonna 2024 ei ole tarvinnut mitään muuta kuin ostella tästä nousevalta 20 liukuvalta. Eli silloin huhtikuussa otettiin korjausliikettä tuohon 20 liukuvaa. Sitten jos elokuun alussa tultiin 20 liukuvalle, mentiin myös sen alapuolelle, mutta edelleenkin tässä 20 ja 50 nousevien välissä, mikä on periaatteessa niin kuin ehkä paras tämmöinen ostoalue. Sinne vielä ostopaineesta kertova viikkokynttilä ja suoraan ylöspäin taas lähes uusiin huippuihin, kunnes taas korjaus 20 liukuvalle ja uusi ostopaikka. Eli kyllä tässä niin kuin näkee, että miten tämä on tänä vuonna teknisesti nätisti noudatellut ikään kuin näitä etenkin pidemmän aikavälin näitä liukuvia keskiarvoja tämä markkina. Eli ollaan erittäin vahvassa nousumarkkinassa ja parempi etsiä vaan niitä ostopaikkoja. Onko tämä SP500 vähän niin kuin viitottanut tietä myös muille indekseille vai onko jossain muussa indeksissä ollut jotain merkittäviä tapahtumia? No oikeastaan Nasdaqhan tässä kesän jälkeen on ollut heikompi näistä indekseistä, mutta tässäkin oikeastaan näkee hyvin, että tässä 20 ja 50 välissä on ollut ne hyvät ostopaikat tässä viime vuoden puolella ja pitkin tätäkin vuotta. Että tuossa elokuun nopeassa dropissa, joka kesti tosiaankin oikeastaan päivän 2, niin tultiin koskettamaan nousevaa 50 ja täälläkin saatiin tämä ostopaineessa kertova viikkokynttilä, joka toimii aika hyvänä paikkana sitten tälle liikkeen ylöspäin jatkumiselle. Ja tämäkin näyttää erittäin hyvältä, että vaikka ei nyt olla ihan niin uusissa huippuissa tällä puolella vielä, mutta varmaankin loppuvuoden aikana on hyvä mahdollisuus myös täällä Nasdaqin puolella nousta uusiin huippuihin. Et varmaan osittain Nvidian liike voisi viitottaa sitä, että niin kuin tässä nähdään, että tämä kaventuva kolmio, mikä tänne oli piirretty, niin nyt vihdoinkin viimeistäänkin eilen rikottiin ylöspäin ja tänäänkin ollaan ottamassa pre-marketissa gap-upia tämän yli, eli pre-marketissa ollaan yli 130. Että käytännössä haluaisin nähdä vielä sulun tuonne yli 130 oikeastaan yhteen, eli tänne edellisen huipun päälle voisi taas sanoa, että tehdään pelkästään korkeampia pohjia, korkeampia huippuja tällä graafilla. Eli tämä alkaa näyttää aika hyvältä, mutta tämäkään ei sano sitä, että varmasti mennä seuraavienkaan viikkojen aikana markkinalla välttämättä ylöspäin, vaan voidaan vielä korjata, mutta ennemminkin vaan viitottaa sitä, että tämä loppuvuoden tekninen näkymä alkaa pikkuhiljaa parantumaan, etenkin jos niin katsoo tätä markkinajohtajan liikettä, mikä Nvidia tänä vuonna selkeästi ollut. Mainitsit tuossa ne Jenkkien työtilastot ja nehän nyt tuli perjantaina, niin oliko niillä jotain vaikutusta esimerkiksi noihin korkoihin, mitä ollaan kanssa täällä aika kovaa seurattu täällä teisen puolella? Joo, kyllä vaan. Eli selkeästi odotuksia parempi työllisyysraportti aiheutti sen, että saatiin aika isokin liike ylöspäin täällä koroissa, riippumatta siitä, että katsotaanko 10-vuotista, 2-vuotista vai mitä korkoa katsotaan. Periaatteessa tämä on niin kuin
jonkunlainen negatiivinen nyt markkinalle, joka on ikään kuin päässyt täältä markkinakorkojen kautta nauttimaan siitä, että korot on vahvastikin laskenut ja nyt tämä pomppu on kuitenkin 0,4 prosenttiyksikköä ylöspäin, mikä tuolta pohjalta tultiin jo. Et toki niin kuin tätä ei hirveästi haluaisi nähdä, että nämä markkinakorot lähtee kovinkaan vahvaan nousuun, koska se on kuitenkin sit sitä taloutta loppupeleissä hidastava tekijä, jos ne korot jää korkealle tai jatkaa tästä nousua. Et se on pieni negatiivinen silloin, kun saadaan noinkin vahvoja talousuutisia, joka sitten taas toisaalta on niin kuin ihan positiivinen tekijä taas ainakin sen suhteen, jos pelkoa on ollut siitä, että mennäänkö taantumaan, niin se taas niin kuin poisti pelkoa siitä. Et vähän niin kuin molempiin suuntiin, positiivista ja negatiivista, mutta ennemminkin haluttaisiin nähdä, että nämä korotkin niin kuin menis pikkuhiljaa alaspäin. Et se on ollut periaatteessa se keskuspankkien tavoite nytten, että ne korot jatkaisi laskusuunnassa ja nyt mennään pikkasen ainakin väliaikaisesti väärään suuntaan. Ja toinen, mikä on tietysti heiluttanut pikkasen markkinaa ja ehkä vaikuttanut pikkasen myös noihin osakeindekseihinkin joinain päivinä, kun ollaan nähty vahvaa liikettä öljyssä ylöspäin. Eli täältä ollaan pompattu aika vahvasti tuolta selkeästi alle 70 jo lähelle 80 tuolla jenkkiöljyn puolella. Eli selkeästi niin kuin näkyy, että tämäkin niin kuin geopoliittinen tilanne niin vaikuttaa tällä puolella ja tämä sitten taas voi säteillä niin kuin vahvemminkin oikeastaan niin kuin, ja laajemminkin tuolta muistakin raaka-aineista, missä ollaan nähty vähän samanlaista liikettä, niin kuitenkin niin kuin jonkunlaiseksi inflaatiopaineeksi tässä lyhyellä aikavälillä, jos tämä jää pysyväksi tämä öljyn ja muiden raaka-aineiden nousu. Viime viikolla puhuttiin siitä, että jos pörssi on noussut kuluvana vuonna yli 20%, niin lokakuun tuotot ei välttämättä ole mitään hirveän hyviä, niin nyt sitten löytyy tämmöistä statistiikkaa, että jos viimeisen 12 kuukauden, eli otetaan vielä sieltä viime vuodesta muutama hyvä kuukausi mukaan, ja jos saadaan yli 30% tämmöisiä vuosinousuja, niin ne lokakuut ei silloinkaan ole mitään hirveän mairittelevia, mikä totta kai on ihan loogistakin, että silloin jos noustaan, niin välillä sitten korjataan alaspäin, eikö vaan? Kyllä, näitä havaintoja toki ei nyt enää ole hirveän montaa, että kun ollaan nähty tämmöisiä näinkin vahvoja nousuja, että yli 30% viimeisen 12 kuukauden aikana. Ja niin kuin näkyy, että toi lokakuu on vain kerran ollut silloin plussalla. Eli kuitenkin niin kuin aika huomattava tilasto siinä mielessä, että noita miinuskuukausia kuitenkin on keskimäärin vähemmän kuin noita nousikuukausia markkinalla. Et siinä mielessä mielenkiintoinen tilasto tämäkin. Toki niin kuin nähdään taas, että toi neloskvartaalin tuotto on kuitenkin ollut positiivisen puolella. Eli vaikka se lokakuu on heikko, niin ne 2 viimeistä kuukautta jälleen vahvoja. Eli käytännössä ei tarvitse niin kuin olla myymässä mitään, vaan ennemminkin etsiä ostopaikkoja tässä lokakuun aikana. Ja voidaan nähdä tosiaankin sitä vaaliheiluntaa tässä. Se on aika luonnollista. Ja etenkin kun on vielä tämmöinen tilanne, että ei tiedetä, että kumpi ehdokkaista on vahvoilla ja se entisestään ehkä sitä niin kuin epävarmuutta tuolla markkinoilla nostaa. Mutta sitten toinen tilasto, joka taas on niin kuin aika positiivinen. Ja tätä pyydettiinkin tuolla Twitterin puolella, että tämä olisi hyvä näyttää Traders Clubissa. Eli käytännössä meillähän oli tässä nyt viimeiset 5 kuukautta putkeen nousukuukausia. Ja silloin kun saadaan näin pitkiä nousuputkia, niin tuotot on yleensä ainakin pidemmällä aikavälillä aika hyviä. Eli en katsoisi seuraavaa kuukautta tai seuraavaa 3 kuukautta, koska siellä noi niin kuin havaintokerrat on tuommoista niin 70% havainnoista on plussalla. Silloin se on aika lähellä semmoista keskiarvoa normaalikuukautta. Mutta kun mennään tuohon pidempään aikaväliin 6 tai 12 kuukauteen, niin toi 12 kuukautta etenkin niin kuin huomataan, niin tuolta havainnoista 96,6% on silloin nousuvuosia siitä eteenpäin, kun tämmöisiä vahvoja nousuputkia ollaan nähty, niin se kiinnittää etenkin huomioon. Ja kun katsoo noita lukuja tuolta, niin nähdään, että tosiaankin vain 1 vuosi ollaan tuolla laskettu silloin, eli vuoden 2018 jälkeen ollaan nähty 12 kuukauden periodi, kun markkina on laskenut sen jälkeen, kun tämmöinen nousuputki ollaan saatu. Et siinä mielessä niin kun markkina näyttää, niin kuin katsottiin jos graafeilta, erittäin vahvalta. Saadaan tämmöisiä vahvoja nousuputkia, nähdään isoja nousuprosentteja, niin tämä kertoo ennemminkin semmoista vahvasta härkämarkkinasta vaan. No nyt kun meillä on vaalivuosi käsillä Jenkeissä, niin olisiko sulla vielä jotain vaalistatseja heittää tähän kaupan päälle? No, tämä oli aika mielenkiintoinen kuva, mikä sattui silmiin. Eli tässä on se, että jos sijoitetaan vaan silloin, kun on joku republikaanipresidentti
tai vaan silloin, kun on demokraattipresidentti, tai sitten, jos sijoitetaan koko ajan markkinoilla. Tässä huomaa sen eron, että ei kannata lähteä valitsemaan sitä, että halutaan olla markkinoilla vain tietty aika, tietty periodi, silloin kun on republikaani tai demokraatti tuolla vallankahvassa, vaan kannattaa olla markkinoilla koko ajan. Eli periaatteessa, kun puhutaan tuosta niin kuin presidenttivaalien tärkeydestä ja sitä heilunnasta, mitä saattaa tulla, niin se on nimenomaan sitä ikään kuin lyhyen aikavälin kohinaa, jossa toki voidaan täällä niin kuin aktiivisessa sijoittamisessa pyrkiä hyötymään. Mutta loppupeleissä pitkällä aikavälillä sillä juurikaan on merkitystä, kumpi siellä Valkoistalossa istuu, vaan se, että niin kuin on oikeasti sijoitettuna tuolla markkinalla. Kuukauden tärkein makroraportti on nyt pöydällä, eli Jenkkien työllisyystilastot. Miltä siellä näytti? Oliko yhtä kunnollista kuin studiossa tällä hetkellä? Joo, kyllä, jolla jopa kovempi meininki. Eli käytännössä perjantaina kuultiin, että 254 000 uutta työpaikkaa, 100 000 enemmän kuin odotettiin. Saman aikaan korjattiin vielä edellistä 2 kuukautta 72 000 ylöspäin. Eli kun ollaan totuttu siihen, että ollaan nähty niitä korjauksia niihin aikaisempiin kuukausiin, ne on yleensä ollut alaspäin. Mutta tällä kertaa nostettiin niitäkin ylöspäin. Ja tuossa ei oikeastaan niin kuin juurikaan mitään valittamista tuossa työllisyysraportissa ole. Ja nähdään, että työttömyysastekin on laskenut 2 kuukautta putkeen. Eli aika poikkeuksellista silloin, kun yleensä se lähtee nousemaan, niin se jatkaa nousua. Ja se oikeastaan aiheutti jo sen, että periaatteessa tämä Saamin sääntö, josta me nähtiin, että se niin kuin hädin tuski ja justiinsa triggeröity, eli käytännössä nimenomaan se kertoo siitä, että se työttömyysaste, kun on tietyn määrän noussut tietyssä aikavälissä, niin silloin se saadaan se indikaatio siitä, että ollaan lähellä taantumaa, mutta nyt se kääntyikin ali sen rajan takaisin. Ja kun vertaa sitä, että mitä historiassa on tapahtunut, niin oikeastaan koskaan ei ole käynyt niin. Eli toi niin kuin tumman sininen tuossa kuvaa sitä, että mitä nyt kävi. Eli sen niin kuin säännön niin kuin triggeröitymisen jälkeen tultiinkin takaisin alapuolelle. Et yleensä aina ollaan niin kuin jatkettu ylöspäin työttömyysasteessa ja ollaan menty taantumaan. Mutta tällä kertaa näyttää ainakin siltä, että joku on ehkä eri tavalla, että nyt ei olekaan ihan samantyyppinen sykli kuin ne aikaisemmat, ja näin voi olla, että ehkä se taantuma on peruttu. Ja periaatteessa myös niin kuin Fedin omiin ennusteisiin, kun vertaa, niin niissä mitkä viime kokouksen yhteydessä julkaistiin, niin siellä odotettiin, että työttömyysaste jatkaa kipuamistaan vielä ylöspäin, kunnes se sitten ensi vuoden aikana lähtee pikkuhiljaa stabiloitumaan. No nyt näkyy, että mitä tässä niin kuin viimeisimmässä raportissa kävi, eli otettiinkin ennemminkin vahva notkahdus alaspäin, eikä jatkettu siihen suuntaan. Että periaatteessa nyt näyttää siltä, että tässä on niin kuin potentiaali. Okei, tässä on vasta 2 raporttia, että ollaan nähty niin kuin muutos tuossa työttömyysasteen suunnassa, mutta on ainakin potentiaali siitä, että tämä sykli onkin nyt jälleen hyvin erilainen ja tällä kertaa kaikki onkin toisin. Ihmeiden aika ei ole ohi. Ja jatketaan keskustelua nyt sitten näiden kommenttien ja kysymysten avulla. Eli ensimmäisenä täällä on nyt tämmöinen kyssäri, että kannattaako treidaajan perustaa yritys tätä treidaustoimintaansa varten. Että sitten kun on paljon kaupankäyntiä, niin saako siitä jotain veroetuja, jos ne onkin sitten tavallaan yrityksen sisällä tehty ne treidit, eikä sitten yksityishenkilönä? Joo, eli tässä on periaatteessa pari pointtia, minkä takia voi kannattaa perustaa yritys. Se riippuu aina tilanteesta, että kumpi on järkevämpää. Eli jos ajatellaan, että normaalisti pääomatuloverotus, se on 30 tai 34% riippuen sitten tuloluokasta, ja yrityksillä se taas on vain 20%, mikä maksetaan siitä tuloksesta. Mutta siinä yrityksessä tulee se huono puoli, että se ikään kuin kaksinkertaisesti maksetaan se vero, eli se maksetaan eka siitä tuloksesta, mutta siinä vaiheessa se on vasta sen ikään kuin yrityksen rahaa, ja sen jälkeen, jos omistaja haluaa nostaa sen ulos sieltä, niin se pitää maksaa sitten palkkana tai osinkoina, ja näissä voi saada jotain huojennettua osinkoa sitten tietyin ehdoin, jolloin se on niin kuin järkevämpää. Ja etenkin silloin, jos se raha on pitkäjänteisesti siellä yrityksen sisällä, eli päästään hyötymään niin sanotusti korkoa korolle efektistä, niin silloin kun se veroprosentti on matalampi, se ensimmäinen 20%, mikä maksetaan siitä voitosta, niin silloin se ikään kuin pääsee kasvamaan siellä sisällä vahvemmin, etenkin tämmöisessä yrityksessä, mikä harrastaa tämmöistä niin kuin aktiivisempaa toimintaa, jossa myös ne voitot ja tuotot realisoituu yleensä aina niin kuin joka vuosi sisällä. Eli silloin se saattaa olla hyödyllisempi. Ja toinen pointti on sitten taas, minkä takia voi kannattaa perustaa yritys, on se, että se voi avata jotain tämmöisiä
sijoitusinstrumentteja, joita ei pysty sitten taas yksityishenkilö hyödyntämään esimerkiksi verokohtelun takia. Eli me ollaan aikaisemmin puhuttu siitä, että tämmöiset futuurituotteet tai CFD-tuotteet, niin verottaja on linjannut, että niissä tappiot ei ole vähennyskelpoisia, mutta tähän on tullut nyt jonkunlainen muutos tässä viimeisen parin vuoden aikana, että ilmeisesti niissä futuurituotteissa ne tappiot nyt verottajat on kattanut, että niitä saa netottaa siellä, eli käytännössä se avaa sen mahdollisuuden, että yksityishenkilökin voisi käyttää sellaisia. Ilmeisesti CFD-tuotteista samaa muutosta ei ole tapahtunut, eli nekin on edelleen niin kuin järjettömiä käytännössä yksityishenkilön verotuksen kannalta, eli sitten taas yrityksenä, jos toimii, niin silloin niitä tappioita saa myös vähentää, eli netottaa sen tuloksen siellä. Eli yhteenvetona on 2 syytä. Eli jos raha on pitkän aikaa siellä yrityksen sisällä, niin voi olla järkevää tehdä se yrityksen kautta, koska se verokohtelu on erilainen yksityishenkilölle ja yritykselle. Ja toisekseen sitten ne instrumentit, mitä voi käyttää, niin on hieman erilaisia riippuen siitä, että onko yksityishenkilö vai yritys. Mutta sitten totta kai hyvä huomioida se, että jos Nordnetin kautta käy kauppaan, niin mehän ei tarjota käytännössä mitään sellaisia tuotteita, mitkä ei ole siinä normaali verotuksen piirissä, eli kaikki nämä futuurit ja CFD on kokonaan jätetty pois, niin ei ainakaan tarvitse pelätä sitä, että verotus menisi rullalle tämmöisten tuotteiden takia. Kyllä, just näin. Ja tässä kysyttiin myös tuosta Jeppetsistä. Mehän ei hänen kanssaan puhuttu ollenkaan siitä, että tekeekö hän sitä yksityishenkilönä vai yrityksen kautta, niin ei voida tietää sitä. Mutta kun tuli kaveri esiin, niin mielenkiintoista nostaa, kun olen seurannut hyvinkin tiiviisti nyt jaksojen jälkeen sitä, että miten on treidaaminen mennyt. Niin jos katsoo kaverin tuottokäyrää, hän kävi silloin, kun oltiin tuossa 300 000 kohdalla noissa tuotoissa, niin käyrä kääntyi aika nopeeseen nousuun heti Traders Club-jakson jälkeen. Eli nyt ollaan tuolla lähellä 500 000 ja vähän päällekin itse asiassa. Että tuo tuli ennätyskuukausi täyteen viime kuussa sen jälkeen, että tuommoinen kiva 6-numeroinen tuotto omalla strategialla. Että jos ei ole niitä jaksoja katsonut, niin kannattaa kurkata, että miten näitä markkinoita nöyryytetään. Seuraava kysymys, eli Mobileye. Täällähän otettiin parikin fundakeissiä, Volvo ja Mobileye tuossa tämän vuoden aikana itse asiassa. Ja nyt sitten on kyselty, että mikä sitä Mobileyen tilanne tällä hetkellä, koska se vaan tuntuu luisuvan alaspäin ja alaspäin, mutta mehän itse asiassa käytiin näitä läpi ja päivitettiin tavallaan tilannetta jaksossa 227, että siellä saa nyt ehkä varmaan vähän sitten vielä tavallaan laajemmin selityksen Jukan näkemyksestä sen suhteen, mutta ilmeisesti nyt käydään kumminkin sillä pikapuoliin läpi, että mistä on kyse. Joo, tosiaankin toi näytti sen verran heikolta toi tilanne, eli silloin me hypättiin pois tuosta Mobileyesta tuosta $17 kohdalla, sen jälkeen se on vallunut alaspäin, se tuli melkein $10 toi osake. Eli lyhyellä aikavälillä tosiaankin on haasteita, koko autoala itse asiassa on äärimmäisissä haasteissa, eli riippumatta siitä, että katsoako noita auton valmistajia tai näitä alihankkijoita, niin kaikkien kurssit on osoittanut nyt niin kuin samaan suuntaan tässä jonkun aikaa. Ja etenkin lyhyellä aikavälillä toi uusien autojen myynti on tällä hetkellä aika köysissä, mikä tarkoittaa sitä, että kuitenkin Mobileyenkin nykyliikevaihto perustuu siihen, että kuinka paljon uusiin autoihin näitä tuotteita myydään mukaan, mikä tarkoittaa sitä, että lyhyellä aikavälillä se vaikuttaa siihen tulokseen hyvinkin vahvasti. Se, mikä se Mobileyen niin kuin funda-keissi siellä taustalla on se, että tässä seuraavien vuosien aikana, kun tullaan tarjoamaan näitä korkeamman autonomian tason softia noihin autoihin, niin se lähtee ikään kuin se fundakeissi rullaamaan siellä taustalla. Toki kaikkiin näihin keisseihin liittyy aina epävarmuuksia, että miten ne tulee toteutumaan, mutta itse näkisin kuitenkin niin kuin nykyvaluaatiolla, mikä on noin 10 miljardin paikkeilla tällä hetkellä, että tämä voi olla niin kuin hyvä pitkän aikavälin keissi, mutta tästä ei välttämättä lyhyellä aikavälillä kannata odottaa kovinkaan suuria. En yllättyisi, vaikka tämä tulisi alle $10 vielä. Toisaalta en yllättyisi, vaikka tämä pomppaa, jos tulee hyviä uutisia, niin $20. Et ennemminkin, ja viime osavuosikatsauksen yhteydessä johto kommentoi, että periaatteessa kun he näkee sen oman tilauskirjansa, he näkee milloin ikään kuin ne mallit on tulossa markkinoille, joihin on tulossa näitä korkeamman autonomian softia ja niissä on korkeammat myyntihinnat, niin se alkaa realisoitumaan ennemminkin vuoden 2026 toisella puoliskolla ja siitä eteenpäin. Eli tämä on aika pitkän aikavälin keissi, niin kuin käytiin silloin jo sen Funda-jakson yhteydessä, että se horisontti on vuodesta 2028 ja siitä eteenpäin. Että tätä ei käytännössä kannata kysyäkään 2 kuukauden välein, että mitä Mobileyelle kuuluu, koska tässä on vielä kovinkaan lähellä se hetki, että milloin se liikevaihto pomppaa todella. Eli kaiken kaikkiaan pitkällä aikavälillä uskon tähän keissiin edelleenkin, lyhyellä aikavälillä ihan herra haltuun.
Seuraavat kommentit ja kyssärit on Bitcoinista. Eli tässä varsinkin tämä toinen tyyppi vähän niin kuin haastaa tätä sun tekemistä, että onko sulla nyt iskenyt FOMO päälle ja onko sä alkanut kostotreidaamaan yhtäkkiä, varsinkin kun siitä ei varsinaisesti ole mitään takeita, että Bitcoin lähtisi tästä ylöspäin. Joo, aina saa haastaa, mutta mä oon hieman eri mieltä tästä kuitenkin. Eli periaatteessa jos miettii, mitä se FOMO yleensä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että juostaan joidenkin instrumenttien perässä, joiden kurssi raketoi sillä hetkellä. Et jos katsoo tuota Bitcoinia, niin tässä ollaan käytännössä kuukausigraafilla menty nyt 6 kuukautta sivuttain, ei olla menty ylöspäin. Että tämä on siinä mielessä aika vaikea famottaa. Sitten tässä kostotreidaaminen, niin en mä oikein ole sitäkään niin kuin, osta periaatteessa, koska käytännössä tästä Bitcoinin muodostelmasta me ollaan puhuttu nyt jo kuukausien ajan. Ollaan puhuttu niin kuin, myös siitä lähtien, kun salkku oli vielä niin kaikki aikojen huipuissa, teki huippuja tuossa alkukesästä suurin piirtein. Et yleensä niin kuin kostotreidaaminen tarkoittaa sitä, että jos ollaan otettu tappio, lähdetään nopeasti hakemaan jotain niin kuin isoja treidejä ja sitten niin kuin ei ehkä niin kuin odoteta sitä, että se paikka siellä niin kuin muotoutuu. Ja tässä oikeastaan niin kuin sanoisin, että ennemminkin niin kuin jo aikaisemmin tunnistettu paikka, missä niin kuin aikaisemmissa jaksoissa ollaan puhuttu, niin on niin kuin aika oppikirjamainen tämä setappi tällä hetkellä. Eli tämä on just semmoinen setappi, että sitä on niin kuin odotettu pitkään ja pikkuhiljaa, kun se tässä niin kuin mahdollisesti toteutuu, niin siinä kannattaa olla mukana. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että se tulee varmasti lähtemään ylöspäin. Se voi ihan hyvin feilata sen niin kuin breakoutin jälkeen, jonka se tekee tuossa 70 tonnissa, mutta se on kuitenkin sen verran hyvä teknisesti se paikka, ja se on niin kuin etukäteen tunnistettu, ja sitä on odotettu, että milloin se tapahtuu, et en kuitenkaan halua missata, en halua niin kuin sen jälkeen, kun mä oon sen tunnistanut ja odottanut, että se mahdollisesti niin kuin tapahtuu, niin en halua missata sitä. Eli sen takia, niin kun, vaikka nyttenkin salkussa on jo bitcoinia, niin varmasti siinä vaiheessa, kun tuo bitcoini tulee yli 70 tonniin, niin tuun lisäämään sitten, oli sitten suoraan bitcoinia tai minereita tai jotain muuta. Eli vähän niin kuin niissä Jeppetsin haastatteluissa, niin hänkin puhuu tämmöistä niin kuin A+-tradeista, niin tämä on niin kuin mun kirjassa A+-trade, ja sen takia haluan tähän panostaa niin kuin normaalia enemmän, koska uskon, että silloin kun tämä lähtee tämä bitcoin, niin ne tuotot voi olla niin kuin nopeastikin melko korkeita, ja sen takia en halua missata tradea. Jäädään odottaa bitcoinin seuraavaa liikettä, mutta sitä ennen niin seuraava kysymys. Nämä on itse asiassa kommentteja, joissa kaikissa teemana on sitten markkina-ajoittaminen. Eli kaikki se, mitä me täällä sanotaan vaikka tiettynä ajanhetkenä, että joku on menossa johonkin suuntaan, niin se, että tapahtuuko just niin sillä hetkellä, todennäköisesti ei. Eihän mekään osata sillä lailla katsoa mistään kristallipallosta, että mitä milläkin yksittäisellä hetkellä tapahtuu. Ja se, että jos joku analyytikko antaa jonkun tavoitehinnan, niin hän ei todennäköisesti tarkoita, että se tavoitehinta tulee täyttymään nyt tässä huomisen tai edes seuraavan viikon aikana, vaan se on todennäköisesti jonnekin vuoden päähän. Eli nämä tavallaan kaikki ne markkinaliikkeet, mitä tapahtuu siitä pisteestä A pisteeseen B, niin sehän ei ole suora lineaarinen viiva, vaan sinne mennään yleensä semmoista aika kuoppasta ja välillä jopa aika kivistäkin tietä. Niin kuin ehkä mun esimerkissä se, että mulla on salkussa paljon uraanilappuja, niin se, että jos edellisenä vuonna tultiin 100%, yli 100% ylöspäin niin kuin ihan niin kuin uraani-indeksitasolla, ja seuraavana vuonna, jos tehdäänkin 30% kyykky, niin eikö se ole silloin ollut tavallaan hyvä istua kyydissä, jos olettaa, että se nousu vielä jatkuu, koska se todennäköisesti ei ole pelkästään nousua se koko härkämarkkina, mikä jossain kyseisessä keississä voi olla olemassa. Kyllä, ja tässä on niin kuin just tässä Teslaakin kommentoitiin, että sinä päivänä kun video ilmestyi, Tesla olikin -5%, sen jälkeen kun oltiin puhuttu siitä, että Tesla on hyvä momentum. Ja tämä on just se, että mitä timeframea se niin kuin katsoo. Että jos miettii Teslaa, että mitä se on tehnyt viimeisen 6 kuukauden aikana, että se tuli tuolta alkuvuoden pohjista, se tuli tuommoinen 90% ylöspäin, ja tuolta elokuun pohjista se on tullut 40% ylöspäin. Mä sanoisin, että siinä on ihan hyvä momentum. Että kuten tuli viimeksi todettua, niin mikään ei mene yhteen suuntaan, ja siinä voidaan nähdä nyt niin kuin selkeätä korjausliikettä taas kohti $200 tasoa, ennen kuin se varsinainen iso liike tuossa lähtee. Tuossa on kuitenkin toi 260-270, niin on ollut ihan supervahva vastustaso, että siinä voi vielä mennä hetki ennen kuin se rikotaan ylöspäin. Ja tuommoinen 5% liike Teslassa, niin se on ihan normaali päiväliike. Että sattuu olemaan vielä se päivä, kun me saatiin noin kuukausittaiset toimitusnumerot, eli periaatteessa on vähän niin kuin 1/3 osavuosikatsaus, koska siinä me saadaan periaatteessa se myyntyjen tuotteiden määrä, sitten me puuttuu enää marginaalia ja sitten käytännössä kommentit tulevaisuudesta, eli se on vähän niin kuin verrattavissa osavuosikatsaukseen, ja silloin ei koskaan tiedä, että mikä se liike on. Et suhteutettuna vielä siihen, niin se 5% liikehän oli aika pieni.
aleni. Sitten perjantaina noustiin 4% ja eilen taas maanantaina laskettiin 4%, että toi Tesla liikkuu tuolla tavalla. Nythän meillä on myös tällä viikolla jännä päivä, toi 10.10., kun saadaan toi robotaksi-eventti ja ehkä tietää sitten siitä, että mitkä nuo autonomiset tavoitteet nyt on niin kuin lähitulevaisuuteen ja vähän keskipitkälläkin aikavälillä. Ehkä nähdään myös vähän uusia Teslan malleja. Saattaa tulla yksi malli ainakin, mutta ehkä jopa toinenkin ja sitä kautta ihan mielenkiintoinen eventti tulossa. Toki nyt taas kun ollaan ikään kuin viimeisten viikkojen aikana noustu kohti sitä eventtiä, niin on Teslan suhteen ollut aika usein tällaisia sell the news-tapahtumia. Et ei olla saatu ehkä ihan niin paljon tietoa sijoittajille tai ainakaan analyytikoille, kun ehkä ollaan toivottu, ja sitä kautta se osakekurssi on usein laskenut niiden jälkeen. Toki tällä kertaa Musk voi putsata pöydän ja kertoa semmoisia huikeita asioita ja tarinoita ja vakuuttaa etenkin ihmiset siitä, että nyt ollaan niin kuin ratkaisujen äärellä ja tämä tulee oikeasti realisoitumaan myös siellä tuloksen puolella pikimmiten. Mutta sitten jos pohditaan vielä sitä ajoittamista tässä hetki, niin totta kai jos sä yrität ajoittaa markkinaa, niin siinä on riski sille, että kun sä häsläät, niin sä teet huonompaa tulosta kuin indeksi keskimäärin, tai sitten voi olla myös riski sille, että sä teet parempaa tuottoa kuin se indeksi. Jeppets nyt ehkä viimeaikaisista esimerkkeistä aika hyvä. Eli hän teki sitten niin kuin vuodessa muutaman 1000 pinnan tuoton versus kun indeksi ei tehnyt ihan niin paljon kummiskaan. Jos katsotaan vaikka meidän salkkuja, tässä on nyt näppärästi Nordnet-appin kautta sieltä analytiikka-välilehdeltä voi katsoa, että miten sun salkku vertautuu johonkin indeksiin, ja tässä vasemmalla nyt sitten Jukan salkku ja oikealla meikäläisen salkku, ja siinä sitten näkyy, että onko ylitetty vai alitettu sitten tämä vertailuindeksi. Meillä molemmilla on nyt SP500, että jos vaikka nyt tänä vuonna molemmilla on vielä pakkasen puolella, toivon mukaan vielä plussan puolella loppuvuodesta, niin haittaako se sitten, jos on kumminkin aikaisempina vuosina vaikka ylittänyt sen indeksi? Et se on aina vähän se, että mitä aikaväliä katsoo ja sitä niin kuin isoa kuvaa. Sitten totta kai, että jos se joka kerta toisensa jälkeen alitat sen indeksituoton, niin sitten ehkä on hyvä kysyä itseltä, että okei, onko tässä järkeä? Tai ensinnäkin se, että jos se on vaikka sun rakas harrastus, että tykkäät poimia niitä osakkeita tai tykkäät treidailla, ja sitten se on tavallaan se pieni kulu siitä, että kun sä teet tätä, niin sä saat tehdä mitä sä tykkäät, mutta sä et pääse ehkä ihan siihen indeksituottoon. Siitä syystä se onkin hyvä, että sulla on se semmoinen tavallaan treidisalkku erikseen, ja sitten se semmoinen niin kuin varallisuuden kartuttaminen ja kerryttäminen on sitten vaikka kuukausisäästön kautta. No toi oli tyhjentävästi sanottu. Itse asiassa mäkin itse sanon kaikille, että indeksisijoittaminen kannattaa. Toki silloin täytyy tyytyä siihen indeksituottoon. Sitten jos haluaa lähteä tavoittelemaan korkeampaa tuottoa, niin silloin on korkeampi riski myös siitä, että välillä se tuotto jää sen indeksituoton alapuolelle. Mutta jos siihen panostaa tarpeeksi ja näkee paljon vaivaa, niin on kuitenkin mahdollisuus siihen, että tuotot on parempia kuin indeksissä. Et huomioiden toi tämän vuoden heikko tuotto, niin mulla on kuitenkin toi salkku nyt yli 100% tuottanut paremmin kuin indeksi, joka itsessään on tuottanut tuolla samalla periodilla toi noin 100%. Et jos loppuvuosi, etenkin ne 2 viimeistä kuukautta on niin vahvoja, kun tässä on vähän spekuloitu, niin siellä on varmaan vielä paljon hyviä mahdollisuuksia tuolla markkinalla. Mutta ehkä tästä nyt sitten loppukaneettina tavallaan tähän keskusteluun se, että kaikki se, mitä me täällä viikosta toiseen puhutaan, niin sehän ei varsinaisesti ole sitä, että me haluttaisiin tai yritettäisikään antaa niin kuin valmiita vastauksia teille siellä kameran toisella puolella, vaan me pyritään keskustelemaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Eli loppujen lopuksi kyse on vaan siitä, me tarjotaan dataa ja sen jälkeen te teette siellä omat johtopäätöksen, eikö vaan? Just näin, ja toi on se tärkein pointti nimenomaan, että jokaisen pitää tehdä ne omat sijoituspäätökset ja pyritään mahdollisimman laajallisesti tarjoamaan siihen niin kuin työkaluja ja dataa niiden päätösten tueksi ja nimenomaan käydään läpi, niin kuin viime jaksossakin käytiin, just sitä, että mitä on yleensä tapahtunut, kun nähdään näitä geopoliittisia konflikteja, mitä tapahtuu, kun nähdään isompia lakkoja. Ne saattaa olla isoja otsikoita, mutta loppupeleissä niiden vaikutukset osakemarkkinan puolella on suhteellisen hyvin ennustettavia. Ja muutenkin, mitä ollaan katsottu näitä tilastoja, niin ne on yleensä niin kuin antanut ikään kuin uskoa siihen usein aika niin kuin positiivisen skenaarioon, mitä nyt viimeiset pari vuotta ollaan tässä pyöritelty, niin sen jatkumiseen tuolla markkinalla. Ja toivottavasti se on niin kuin auttanut
pysymään huolimatta kaikesta siitä negatiivisuudesta, mitä tässä viimeisen parin vuoden aikana on puhuvat päät ja uutismediat aina välillä niin kuin nostanut esiin, niin on pystynyt pysymään tässä vahvassa nousumarkkinassa mukana. Tuossa on just hyvä lopettaa tämmöisiin positiivisiinkin kommentteihin, että nimenomaan tuossa on niin kuin huomattu just se, että mitä itse yritän niin kuin näissä jaksoissa tuoda esiin, niin sitä skenaarioajattelua ja niin kuin ikään kuin todennäköisyyksiä näille eri tapahtumille, koska koskaan mikään ei ole mustavalkoista ja koskaan ei ole niin kuin varmuutta siitä, että nyt tulee romahdus tai nyt tulee rakettinousu, niin kuin monet tuntuu välillä niin kuin myymään näitä omia ajatuksiaan, vaan nämä pohjautuu yleensä aina just siihen, että haarukoidaan niitä todennäköisyyksiä usein ihan täysin niin kuin tilastoihinkin perustuen siihen, että miten todennäköistä on se, että mennään ylös tai alas tuolla osakemarkkinalla seuraavien viikkojen, kuukausien tai vaikka vuoden aikana. Ja ennen kuin päästetään teitä karkuun, niin otetaan vielä loppuun tämä sun markkinanäkemysslaidi, missä nyt on sitten koottuna kaikki. Ja just tästä datasta puheen ollen, niin tänä torstainahan me saadaan nyt sitten vielä toi CPI-inflaatio, mitä totta kai sitten puidaan seuraavan viikon jaksossa. Eli lopetellaan tällä kertaa tähän ja muistakaa pistää peukkua, muistakaa haastaa jatkossa, pistäkää kommenttia, tykkäyksiä, jakakaa kaverille, tykätkää, jakatkaa, tilatkaa, kaikki nää. Te tiedätte, antakaa paukkua. Jes, nähdään ensi viikolla, moro. Hyviä treidejä. Kaveri meni rikki. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.